Morjens, Drifting Corveten työstäminen taas jatkuu. Meillä on sikäli vähän erilainen viikonloppu tulossa tälle tallille, nimittäin huomenna olisi todennäköisesti luvassa vähän talkooapuakin tänne. Se on ihan loistava homma, nimittäin paljonko tässä on maaliskuu, huhtikuu, annetaan armoa ehkä toukokuu vielä, niin silloin pitää kyllä renkaiden pyöriä ja savua tulla. Mutta tässä on vähän muutakin uutta juttua nyt, nimittäin on tällä tallilla niin ensimmäinen yhteistyökumppani. Kyllä, BC Racing ilmoitti, että haluaa lähteä tähän touhuun vähän mukaan tukemaan tätä hommaa. Ja kannattaa käydä katsoa, bcracing.fi löytyy Suomen edustus ja sieltä saatiin ihan räätälöity alustasarja täysin mittatilauksena. Katsottiin esimerkkejä vähän USAn puolen, siellä on paljon Corvetessa näitä käytetty. Ja mun mielestä oikeastaan mä en mitään muuta alustaa tähän ajatellutkaan, koska mun mielestä noi on ihan todella hyviä, ihan paras hintalaatusuhde. Ja tosi paljon niitä ajetaan ihan ison budjetin tallitkin USAssa niitä käyttää, niin aivan varmasti löytyy kyllä jokaiseen lähtöön riittävä hyvä setti. Ja tää voisi ollakin, jos me sitä talkoapua saadaan, niin tässä jollekin hyvä projekti sitten löydä paikalleen ja katsotaan ehkä pudotetaan auto tuosta renkaille ja katsotaan miltä se näyttää. Ihan todella innolla odotan tätä hommaa. Mutta joo, pidemmittä puheitta, niin avataan ja katsotaan mitä täällä on. Okei, sieltä lähtee tulemaan. Täällähän on kaikki TYVin tyyppihyväksynnät. Kaikki tulee asianmukaisesti mukaan. Nämähän on kaikki suoraa katulaillisia juttuja, eli ei muuta kuin laittaa ja näyttää papereita katsastusmiehelle. Me ei ehkä niitä tarvita, mutta hyvä ne olla olemassa paprut. Kaikki pannaan noita talteen. Tuosta parit hienot tarrat saadaan ja pannaan ne jonnekin näkyvälle paikalle. Jes, mitäs sitten? Täältä löytyy. Täältähän niitä alkaa näkymään. Jes. Ihan todella mieletön. Tää on niin kuin Corvetessa onkin aika lyhyet tosiaan ja mä vielä halusin tän niin kuin ehkä vähän normaali matalempana vielä, että varmasti on kunnollinen ja tiedetään jo, että BC Racingia käyttää muun muassa Taylor Ray USAssa, joka on tuossa talven mittaan ja hiljattain rakentanut C6 Corveten. Joo, sitten mitäs muuta, mitähän täällä on? Alright, siinä olikin vähän jotain puhetta, että kysyttiin vaatekokoa samalla, niin nyt on komea. Iso logo selässä ja raskiko tätä tallilla alkaa pitämäänkään. Ehkä ei tallihuppariksi ensimmäisenä, en tiedä. Nyt loistavaa. Mutta joo, täydellinen koilipaketti siis siinä olisi tulossa, eli DS-sarjan alusta, eli semmonen setti. Ja huomenna ehkä päästään sitä tuossa asentelemaan. Otetaan siitäkin jotain pätkää, miten se onnistuu. Mutta joo, sitten ei siinä vielä kaikki. No sitten toinen mukaan lähtijä yhteistyökumppaniksi on ruuvauspaja.fi. Kannattaa käydä katsoa niiden sivut. Sieltä löytyy muun muassa kaikki Max-EQ:n liittyvät jutut. Sieltä löytyy tuotetukea, sä saat tehtyä asennukset ja säädöt siellä. Sieltä löytyy dynopenkkiä. Sieltä löytyy muun muassa myös 3D-skannaukset ja 3D-suunnittelua. Tässä on ainakin yksi kohde, mitä mä oon tässä miettinyt, niin on tää mun perämurikka, mikä tässä vuosimallissa on niin kuin tiedetään, että se on heikko. Tässähän on sillä pinjonilaakeri tässä päässä täällä reunassa
Ja tyypillinen ongelma on se, että se ampuu tuosta kohtaa, halkaisee tämän koko perän, tämän takaosan, kun sitä kunnolla vetää. Ja mä luulen, että siinä on yksi ongelma se, että tämä perän kuori on liian heikko. Mä oon ajatellut, että voisiko siihen tehdä jonkun semmoisen teräshäkin ympärille, mutta se vaatisi oikeastaan sen, että joku tekisi siitä 3D-skannauksen tuosta perästä, että saadaan suunniteltua siihen osat, niin nämä vois muun muassa löytyä tuolta ruuvauspaja.filtä ja tosiaan kannattaa käydä katsoa sivut, sieltä löytyy vaikka mitä. Ja he lähti mukaan ja siellä pitäisi olla se mitä siinä lukee, kurkataan tarkemmin. Alright, mitäs täältä löytyy? Täällä on johtosarja. Käsittääkseni tää on siis tilattu on sillä tavalla, että semmonen Flying Leads-sarja sekä lisäksi mikä mukaan otettiin, niin Maxecuun oma tää releboksi. Jees, rele- ja sulakeboksi. Ei tarvitse sen kanssa sitten kikkailla. Laitetaan noin hetkeksi tuonne syrjään. Kansi. Kytkentäkaaviot. Joo, sitä mä vähän tuossa kyselinkin, että mistähän sen löytää sitten. Sitten avataan tämä. Joo, eli täältä tuleekin sitten varsinainen purkki ja se Flying Leads-setti. Tässä muuten varmaan Eli kun sulla on V8, niin sä tarvitset toisen laajakaista lampun. Tähän kuuluu tähän sarjaan 1. Eli tässä on se Flying Leads, se johtosarja aihio koneelle. Ja ruuvauspaja. Kannattaa käydä kattoo sivut. Ihan mahtavaa. Joo, mahtava homma. Täytyy alkaa tätä suunnittelemaan. Miten toi asennettas. Joo, eli BC Racingilta alusta ja ruuvauspaja.filtä on saatu moottoriohjaus nyt ja johtosarja. Alustaa me päästään varmaan tässä hyvinkin pian nyt laittelemaan jo paikalleen, mutta tuohon Maxecuun mun täytyy perehtyä ihan kunnolla ja muutenkin tuohon sähköjen tekemiseen. Mä oon vaikka paljon tilalla kaikkea työkaluja. Meidän pitää miettiä mitä antureita ja näin, niin mitä tästä voidaan käyttää ja toimiiko kaikki yhteen sekä kaikki nämä liittimetkin miettiä, että mites näiden kanssa tehdään, pystyykö niitä uudelleen pinnittämään, en tiedä, täytyy tutkia sitä asiaa ja pöytä hankkii, naulapöytä, me pitää totta kai tehdä kunnon suojaukset kaapeleille ja sitä rataa. Toivottavasti löytyy siihenkin vähän jotakin tukea ja apua. Siis pakkohan se on itse tehdä ja opetella nyt viimeistään sitten tekemään tommosia sähköjä. Ei välttämättä ihan helppo. Ehkä jopa voi olla vaikeimmista jutuista, mitä mä tässä oon tehnyt. Mutta taas kerran oma paha auto, jos mä jotain käräytän ja rikon ja särjen, niin mitä sitten tätä oppimisen kokemusta ei voi jättää tässä kohtaa vaan väliin. Eli itse totta kai tehdään, kuten myös kaikki muukin sähkö, mikä tähän liittyy, mutta se on niinku erillinen johtosarja sitten se muu osa tästä sähköistä. Nämähän on, kaikki nämä kaapelitkin on käsittääkseni Reichemin laatuisia kaapeleita, kaikki on vimpan päälle. Tämä muu osa tästä auton sähköistä, niin välttämättä ei tarvii ihan niinku sitä, että me todennäköisesti pystytään ihan mutonotti Biltema perus tämmöisillä sähkökaapeleilla niitä tekemään. Näin mä ainakin luulisin. En mä tiedä. Kertokaa ja vinkatkaa mulle kaikkia mahdollisia vinkkejä, miten mä tosta selviin. Mutta älkää ehdottako sitä, että teitä jollain ammattilaisella tällä me koskee itse. Se ei tule kysymykseen. Joo, mutta huomenna aloitetaan
luulen, että mä tänään jaksa aloittaa oikein, eikä tehdä oikein mitään enempää nyt, koska sitä talkoapua on tulossa, niin mähän saan nyt ottaa rennosti tämän perjantai-illan. Meillä on täällä Timo ja meillä on täällä Heikki. Ja auto etenee nyt niin vauhilla, että tässä ei kaikkea kuvaamaankaan. No kokeillaan alhaaspäin. Voidaan se vaihtaa se tunkki siihen. Tunkki tänne vai mitä? Joo, alle. Ei nostaa. Ei. Saisiko sen tähän väliin, että sais niinku nostettua täältä? Otatko se vielä tosta noin? Tosta ei tästä Mark koneella vetämään siihen mistään kautta. Joo, no mennään vaan. Eikö ole hyvä? Jaha, sieltä tuli jo vanha ulos ja uusi menossa tilalle. Joo. Miltä se vaikuttaa? Miten menee? Hyvin. Se on aika lujaa siinä silti. Ei tää oo täällä kiinni. Tää on vaan niinku laste. Joo. Se on Alright. Se on niinku vielä, onko se niinku pänningissä vielä? No joo, se on tuolla, kato kun se on välissä, niin se on, tässä ampuu alavarsi irti. Joo. Sitten se tulee. Ahaa, no sit se muuten vaatii koko se sen sitten. No. Tässä YouTube auttaisi, mutta Jos ei sitten saa revittyä ensin toiselle puolelle, niin että se lopsattaisi ulos. Tätä tässä saada Vähän alaspäin vielä vai? alaspäin. Vai siis mitä meinaat tässä saada? Nyt on ylävarsin Hei, täällä ottaa nää tänne vielä. Jos nostaa vähän nostaa, kirjoita se ylävarsin. alright. Joo. Pitää saada pois välistä. Okei, sitten pudotetaan. Joo. Nyt ei oo mikään. Ei. Mistäs välistä tää hyppäsi? Varmaan tosta. Mites siellä puolella? Sama homma. Joo. Aha, kiinni. Joo, viimeisen asti koitetaan välttää, ettei tarvitse turhaa ottaa alatukivärsiä irti. Ja sitten kun se pois, niin sit se saa irrottaa. Joo, loppuviimein me otetaan varmaan kuitenkin ne pois. Mahtuu. Älä. Ei tuu. Vittu, nyt se alkaa tulla raja vastaan. Onko se sieltä kuinka tiukalla? Ja pitäis 5 senttiä tulla, se lupsattaa pois. Vittu, tässä tää kummi täältä läpi. Mites toi sun mites nää sun kaapelit Se on tässä? vaan Ne sä löysä. voisit ottaa pois. No en mä tiedä se siinä enää. Niin se törmää sen napaan nyt. Ei vielä oo mitään. Se ottaa tohon alatukivarteen vähän. Okei. Toistavaa. Ei paina mitään. Se on jotain komposiittia. Joo. Komposiittia. Heitetään tunkiolle. En mä tiedä. Siis täällähän on vähän pahan näköiset nää. Mutta toisaalta en mä tiedä. Siis tällä kai säädetään näitä korkeutta tai jotain. Toinen pää oli, vai säädiksä tätä? Säädin. Joo, alright. Mä ajattelin, että se on noin kierrossa ollut. Kai koittaa olla pidempi täällä vähän teistä tästä heti yhdellä. Joo, samalla tulee kääntyvyyskitti. Jota voi nostaa ylhäällä jo. Joo. Saadaanko me, vai kannattaako toi ottaa ensin? En mä usko, että tää jää paljon eteen siinä. Alright. Tuleeko jo aivan ilman?
Kauhea meteli. Mikäs askartelunurkka täällä on? Tää on turvakaaren pohjalappuja. Tästä täytyy olla DI-koulutus. No niin. Sehän näyttää hyvältä. Mahtuuks kaikki? Ei osu jouset. Ei se osu tohon Ei meni lähetellä täältä näin. Niinkö? Joo, Ei. silloin kun se on alempana. Se on nähnyt yhtään. Siinä meidän hieno uusi. Tämä on ihan kiinalaisen näköinen laite. Oh. No, miltä näyttää? Ihan ok. Se vasta. Sehän näyttää ihan Vasteella leikatulta ja hyvä. polttoleikatulta. Tässä olisi 30 metriä 355. Saanhan riittääkö? Pitää riittää, jos ei tehdä hirveästi susikappaleita. No näytäs nyt. Vähän joutuu hioon, mutta se on sen suoraan. Yes. Se on nyt pikkasen kaataa tonne Eli tuleeko keskelpäin. tonne, sä paat sen tänne kiinni? Joo. Mut se Joo, ottaa että hiotaan tosta. siitä vähän ja sitten täältä alta vähän, niin se painuu tonne pohjalle. Alright, hyvältä näyttää. Jos sitä laskis, niin tää on ihan nollissa. Onko se yhtään miten vielä? Kuulostaa siltä, että täällä on ongelmia. Mikä täällä on hätänä? Ei täällä mitään hätää. Ei lähde toi... Tämäkö ei lähde pois? Ei lähtee. Se lähtee pois, mutta lähteekö se ehjänä? Se on eri asia. Täällä on niin kauhean vauhti päällä, että en mä pysy mukana ollenkaan. Siellä on jo kääntyvyyskitti ja koodi paikallaan ja... Meniks toi... Ja mitä? Meniks tää kumi paikalle? Ei, se siinä vielä yksi sanoo. Että meni, joo, hyvä. Nyt tulee auto mukana. Tänään se on auki. Joo. Elikkästä sinne olisi menossa. Semmonen. Tää on taas kuolematon aika hyvin tää iskari. Onks pahassa kunnossa? En mä kai kuolannut. Öljyt pihalla. Niin näkyy jo aivan semmonen. Tätä ikkuja vaikuttaa avata alas. Täällä kun on paikallinen sorvi. Joo, tästä tulee putkisormi. Taisi näkyy kyllä jo siinä jossain videolla. Katsotaan sitten kun se toimii mieluummin. Otetaan se suunnata, että se on ihan liian kauan. No niin, mitä sä oot tästä mieltä? Hyvä tulee.
Niin se ei oo kiinni ollenkaan. Ei. Pienä. Mitkä päästä tässä? Odota vähän. Odotan. Tässä saada vähän eteen takaa. Tää on varmaan jarrusolla letko. Niin, No niin. Korvat ei jouse. Siinä. Siellä olisi takapää paikallaan, se näyttäisi tältä. Tai ei se ihan ole paikallaan, pannaan ruuvit vielä kiinni, vai mitä? Ruuvit vielä on auki. On ne vähän löysää. Täällä on sorviprojekti. Ei oikein ihan vielä pelaa niin kuin mä ajattelin. ei panna sen edempää, niin sen saa vielä pois. Se istuu aika jees. No niin. Hyvältä vaikuttaa, kun se näyttää ihan suoraltakin vielä. Joo, paljon eteni kyllä auto lyhyessä ajassa ja oli mukava saada vähän apukäsiä tallille. Täytyy ylipuhua kaverit vähän kesällä tulemaan ratapäivillekin auttelemaan. Nekin on aika rankka vetää yksinään. Mutta joo, mitäs laitettiin? Tosiaan siellä on koilit paikallaan, PC Racingit. Sitten mä oon aiemmin jostakin tän saanut hankittua tää SLR:ään tämmönen kääntökitti. Onneksi semmonen sattui löytymään Suomesta joltain harrastajalta, oli jäänyt jollain hyllyyn. Eli sen pitäisi lisätä kääntyvyyttä. Todettiin tuossa, että se jopa niin kuin liian paljonkin kääntyy, eli alkaa jo osumaan asiat täällä väärin paikkoihin, eli jotenkin se pitää pystyä rajoittamaan tosta. Mutta joo, se mitä ei tossa keretty vielä testaamaan, että miltä se nyt näyttää, kun lyödään renkaat paikalle ja auto alas, että äkkituntumalla se voi olla melko matala. Mutta lähdetään sitä tuossa työstämään nytten. Lyödään renkaat kiinni ja eihän se ole, kun pudotetaan tuosta alas. Joo, ei paha ollenkaan. Eli takapää periaatteessa tulee tippumaan vielä. Siellä on nyt 19 vanteet, niin kuin näissä alun perin on, ja edessä 18 set. Eli toi tippuu joka tapauksessa sen puolituumaa sitten. Ja se on myös, siellä on säätövaraa. Voitaisiin oikeastaan kokeilla. Laitetaan säätövarat pohjaa, eli katsotaan kun jalassa vielä tippuu, jos lyödään ihan maksimit pohjaa. Okei, täällähän on aika paljonlaisestikin vielä säätövaraa ja näähän on käteviä nämä säädöt näissä, eli tällaisilla pikatyökaluilla ne tosta suht nopeasti onnistuu. Nyt tulin ehkä sittenkään, ettei tarvi eikä kannata ehkä ihan sitä pohjaa. Ja miksei me nyt voida kokeilla sitä, että miltä se muuten näyttää. Täällä on muuten varmaan kaikki nämä esiennetykset joussa. Mä luulen, että se on niinku suoraan purkista nyt. On jo niinku valmiiksi aika hyvä, että näihin ei tarvikaan koskea. Eli ainoastaan toi korkeuden säätö. Mitä kokeillaan nyt? Vetää ihan pohjaa, katsotaan mihin se menee. Alright, sehän meni ihan pohjaan. Taitaa tulla aika pelottavan matala, mutta pakkohan se kokeilla. Pannaan toinen puoli vaan samalla tavalla. Sitten totuuden hetket. Mä siis tunkkasin alun perin renkaat sillä vaan juuri
tuosta maasta ilmaan ja nyt ne roikkuu noin korkealla. Laitetaan lankut tuohon alle, että mä luulen, että muuten toi tunkki ei tuu tuolta. Sitten katsotaan mitä käy. No nyt alkaa näyttää jo melko hyvältä. Mitenkäs jos katsotaan ihan, että eli ei kaukana suorasta sanoisi, että keulaa pitäisi vähän laskea vielä. Luulen, että tää ei niinku olisi ollenkaan paha tällä tavalla. Voi olla totta kai, että on ihan vähän liian matala, mutta kyllä tästä tulee kyllä hyvä. Todella hyvä. Ja maavara on jotain luokkaa. Tämähän on just hyvä. Mitä tuossa vakaajan alla nyt olisi? Ei siinä 10 senttiä ole. Aika jännä juttu, että se vakaaja on tossa niinku, itse asiassa se on niinku alin kohta. Miten ne onkin sen tolleen suunnitella? Eikö taas voinut ylöspäin olla käännetty? Ei varmaankaan, mutta siinä se nyt on. Tietenkin noi lokarit, mä nyt en jaksa niitä tuohon asentaa paikalle, että se näkis mitä sitten näyttää, mutta tästä tulee kyllä varmasti hyvä. Kääntyvyyttä tässä rupesin testailemaan ja ihmettelemään, että mitenkäs se nyt ei ton enempää käänny, niin nyt näillä renkailla tätä ei oikein pysty sitten kuitenkaan tekemään, nimittäin tuolta puolelta toi vanne osuu tuohon tukivarteen jo, niin siinä loppuu tuo vara, mutta mä luulen, että se saadaan spacereilla ratkaistua tuo ongelma, niin nähdään sitten paremmin. No niin, sitten pudotin vielä ton keulankin aivan pohjaa, samaten perää. Ja perähän laskee vähän, tosiaan niin kuin sanottu, niin tulee varmaankin vähän pienemmät vanteet sinnekin, sekä jos spacerit laittaa, niin sekin sitä vähän varmasti laskee. Ja tässä tietenkin puuttuu vielä painoa jonkun verran, niin mä luulen, että me ollaan ihan optimeissa sitten ja voidaan ehkä joutua vähän korottaa. Eli mun mielestä näyttää ihan tosi hyvältä tässä vaiheessa. Joo, kiitoksia talakoolaisille ja kiitoksia katselusta, jos jaksot katsoa tähän asti, niin jatketaan ensi kerralla taas auton työstämistä. Se on morjens.